Hello. Kerronpa semmoisen jutun tässä, mikä sattui pari päivää sitten tässä, kun oli huomulla aikaisella tuossa metonsoitimelta hakemassa GoProta, se jäi tuonne kojuulle ja sitten samalla ajattelin, että lennän dronella tuohon soidinpaikalle vielä. Vähän suunnittelen sitä kojuun paikkoa siinä ja sitten katon vielä, että soiviko sillä kettä. Ja sitähän minä löysinkin soimasta vielä meton. Mut sitten mikä minua kiinnitti huomioon, niin tuossa sivulla niin parin saamisen päässä niin korpit huuti hirveästi silloin aamulla. Ja minä kuuntelin sitä, kun se ei loppunut ensinkään, että onko sinne tappanut joku hirven tai onko se joku ruoto sillä mehässä. Ja lennänpä sinne, että sitten käy siinä lentämässä sitten. Ja no niinhän minä lensin sen korvin ääniin suuntaan ja siitä lähti sitten lintu lentoon. Korpit minä näin siinä drone alla ja sitten sitä pomppasi kolmas lintu lentoon. Ja minä kyllä katsoin siinä, että tuossa ei muuten ollut nyt korppi. Ja lensin perässä vähän matkoa. Niin se oli merikotka. Kotka oli, uskonnon väittää, että oli tullut noiden mehtojen houkuttamana tuohon kahtelemaan, että olisikohan tuossa hänelle paistilintu. Istu ja kyttäs tuossa aukolla puussa tuolla takana. Soitimme on matkoa joku, tai tuohon minun konju on matka joku 200 metriä. Ja metot oli vielä, joitakin mehtoja oli vielä soimassa tuolla. Ja kuleksi oli, ja niitä muitakin, mitkä kuleksikin liinassa pälävissä täällä, niin niitäkin oli ollut kyttämässä, mutta aika harvina se videopätkä sai, kun lensi sen kotkan perässä vähän matka. Tuonne se meni järvelle päin, minä sitten toivotin sille hyvää matkaa ja käännyin takaisin. Mahtava video tuli kyllä tästä. Kanahaukka on sitten pitää mainita sivussa, kun sitä aina puhuttaa sitä kanahaukasta ja sen meton ja kanahaukan välisestä suhteesta, niin mulla on muutamia kokemuksia tuossa soitimella, kun kanahaukka tullaan soitimelle, niin kaksi kertaa on käynyt sille, että nuor kanahaukka tuli aamulla tuohon soidinpaikalle soivien mehtojen luokse, niin metot ei edes lopettanut soimista, ne pääkenossa kahteli, että mikä siitä lehahti ja pyrstöjä laskenut alas, mutta kanahaukka ei uskaltanut kyllä ottaa niihin lintuihin. Ja sitten on muutaman kerran nähnyt tuossa, että itse asiassa kaksi semmoista havista on. Tuossa silloin tämä soidinpaikka sijaitsi joku 700 metriä tuonne päin, se on siirtynyt vähän. Niin yhtenä aamuna soitimen jälkeen, niin tuossa petäjänlatvassa istui iso mehto. Ja sitten se tuli se kanahaukka tuolta aukkoa pitkin lentimen, joka aukkoa näin, että se tulee ja se suoraan lenti sitä mehtoa päin. Ja vähän ennen mehtoa, niin se mehto, tai sitä kohtoamista, niin se mehto hoksasi varmaan sen tulevan havuun, kun se puottautui siinä havun sisällä
pikkusen alaspäin ja jäi siihen. Ja haukka, vaikka varmasti näki sen meton ja olisi ollut yrittä, niin ei elettäkään jatkovan suoraan yli. Et kunnioitus oli molemmin puolinen. Jonkun kerran on löytänyt havukan tappamon meton. Tältä soilin paikalta itse asiassa löysin muutama vuosi sitten, niin oli tappanut semmoisen pienehkön. Ehkä semmoisen nousevan tähän, niin oli tappanut tuohon suolaan. Että tästähän löytyi syksyllä paljon tapettuja havukan tappamia poikamehtoja tästä maastosta, mutta sehän ei suinkaan kerro mistä muista kuin siitä, että mehtoja on ollut hyvästi, että niitä on valikoitunut havukan saalliiksi. Se poikamehto on aika passeli vielä tuollaiselle isolle naarashavukalle. Saaliina ihan ok. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ne enää piileskelee tuolla vatukassa ja tuolla on tullut pikkusen näkyville, niin kyllähän niitä lähtöä sitä paljon on, niin varmaan havukan mukka. Mutta se on semmoinen se meto elämä. Hirveän raju on seula, minkä käypi läpi nämä kukot, mitkä tänne soitimelle lopulta piässä. Ne on kyllä ihan evoluution huipputuotteita. Jalostusyksilöitä kaikki. Että se on aika pieni prosentti, mikä niistä poikametoista niin ikinä tänne soitimelle. Soidin kentälle asti selviytyy. Niitä tappaa talavia, niitä tappaa pedot ja kaikki muut. Onnettomuudet ja kaiken näköinen, jotta kyllähän niissä karsiutuminen on hirvittävää. Kerran on iskenyt mehtoon. Kananhaukka iski haukussa ja sekin tapahtui tässä maastossa. Sanoisinko, että parikymmentä vuotta aikaa. Niin käytettiin mikähän se koira oli? Olisiko se ollut takavaran tahvo? En ole varma. En muista ennen niitä muiden koirien nimiä, niin sitä käytettiin metällä tuossa. Se otti hyvää haakun ja mehto puri hammasta kovasti. Niin taivalta alkoi kirkkaalla kelillä, iltapäivä oli pakkaskeli. Alkoi kuulua semmoinen humina ja kahoin ylöspäin, niin sieltä tuli havukka ihan siivet supussa ja iskö suoraan siihen haukulintuun. Ja helvetin monen pauke alkoi sinne haukulle ja haukku katkesi. Ja sitten kuultiin, kun se hirmu rytinän kanssa tulivat, lentivät meidän sivuun parisattoa metriä ja sitten putosi maahan ja siellä hirmu jytinä käynnissä. Ja mie sitten sinne juoksin kahtumaan, että mitä siellä tapahtuu. Niin olin semmoisella karkealla haulikkohollilla, niin havukka lähti tuonne päin ja mehto lähti tuonne päin. Ja minusta siinä maassa oli enemmän havukan höyhen niin kuin meton höyhen. Niin. Jotta on se kova rupi, se on tuo iso mehto. Että. Viime syksynä muuten näin samanlaisen. Ukko Teere yritti iskeä. Havukkahan ei tasaisella, niin sehän ei pärjää tuolle Teerelle lennossa. Mutta sillähän se tavallaan väijyy ja vaihtaa paikkaa koko ajan. Sille yrittää kerätä noita mehtälintuja, niin. Tuli taivalta korkealta. Samanlainen humina alkoi kuulumaan. Ihan kirkkaalta taivalta josta iski ja yritti Teere iskeä, mutta sitten Teeri kuitenkin viime hetkellä pääsi lentoon ja sitä latvasta ja sitten ei ollut kyllä haukalle siinä kuin hoppeita jaossa siinä hommassa. Tämmöisiä haukka- ja kotkahavaintoja tällä kertaa. Ei muuta. No, terve!